puhut? Mitä siinä sanotaan? In her artistic practice, Gloucester is strange gestures of space implicated in the public and private thresholds of post-ephemeral communities. Ihanaa! Siinä se vasta valmistunut taiteilija onkin. Onnea, Pikkonen! Joo, no teknisestihän mä en ole vielä valmistunut. Kiitos. Tämä on mielestäni paras huone koko näyttelyssä. Pitäisikö tänne olla päällä? En mä tiedä, se on Anteron. Mä muistan vielä sen teoksen, mitä sä teit sinne pääsykokeisiin. Se vaaleanpunainen kollaasi. Se oli musta niin ihana. Mä oon näyttänyt sen kaikille ystäville. Se nyt on vaan joku kuva netissä. Jaha, mutta eikö sitä voi niinku tulostaa? Se on tarkoitettu nettiin. Siinä on liian pieni resoluutio. Tässä teoksessa on tämä samanlainen se kollaasimainen tunnelma kuin näitä eri osia. Onko sulla muuten, Inari, mitään kesätöitä? Oon mä hakenut pari paikkaa ja sitten yhteen residenssiin Berliinissä. Sinne on varmaan aika vaikea päästä. Kaikki teidän luokkalaiset ovat varmaan hakeneet sinne. Meidän luokkalaiset nyt ei varmaan paljon hae, mutta ihmiset ympäri maailmaa. Mä olin 30 vuotta sitten Berliinissä. Se on hieno kaupunki, se teki muun ison vaikutuksen. Siellä oli sellainen vasemmistolainen taiteilijaproffa. Se otti mut kiinni. Mä olin hento lapsi ja se vei mut joka paikkaan. Galleriasta galleriaan. Siellä mä tajusin, mä haluan tehdä kuvaa. Hei, mehän voidaan maksaa sitä residenssiä sulle. Siis me katsotaan nyt ensin, että pääses me sinne. Ota tosta yksi ja kaksi. Kyllä, siellä pääset. Siis, en mä halua tehdä rahoja. En mä oo vielä päässyt sinne. Sä pääset kyllä sinne. Me uskotaan suun. Tämä on valmistumisrahaa. En mä oo vielä valmistunut. I am the creator of my life experience and I choose to create an experience of abundance. I allow money to flow into my life. I am grateful for my abilities to manifest money. Teiltä puuttuu kummaltakin vielä noin taiteen historian perusteet. Te olette nyt jo yliajalla. Ei mulla ole mitään mahdollisuutta enää pitää teitä tällä syksyllä. Eikö nyt voisi jotenkin korvata tai jotain korvaavia tehtäviä? Saatte tehdä yhteistyötä. Aura Biennaali. Siellä on tällainen yhteisötaidepaviljonki, Racing Auras. Se ei ole varsinaisesti tarkoitettu opiskelijoille, mutta mä tunnen sen kuraattorin. Mä saan kyllä puuttua sen läpi. Teette sinne yhteistyövalokuvan, raportoitte sen. Mä saan kirjattua suoritukset koneelle, te valmistutte kesäksi. Okei. Mitä meidän pitää tehdä? Tämä teema tänä vuonna on voimauttava valokuva. Eli taiteilija nyrjäyttää tavallisen ihmisen arkea. Nyrjäyttäminen, eikö sitä kuulosta ihan kivalta, Antero? Sua kiinnosti situationismi. Mitä tekemistä silloin jonkun Aura Biennaalin kanssa? Ihan vihasyhteiskuntaa. No nyt on vähän huono aika kritiikkiin. Avajaiset on tänään. Tänään? Se ei me tällä aikataululla pystytä mitään tekemään, eikä ei meillä ole mitään kurssia ihmisten kanssa toimimisesta. Googlaatte aiheesta ja valmistutte. Hei, lähdetäänkö kirjakahvilaan? Joo, olisi kiva, mutta mä yritän valmistua. Siellä on neograffit teiltä. Vittu. Mun pitää tehdä teos johonkin Aura Biennaaliin. Siistiä, mitä sä nyt tehdä? No me tehdään jotain Anteron kanssa. Voitko tulla messiin? Se on jo valmistunut. Se siis on, mutta kun mä oon täällä Kirppis-centerillä duunissa parina päivänä viikossa, ihan hyvin ehtis jotain taideprojektia. Hei, voisiko saada? Mihin te menitte silloin torstaina avajaisten jälkeen? Mä menin vaan kotiin. Tai niin joo, noi halus mennä karaokeen. Eikä. Siis mä ihmettelin mihin kaikki katos. Joo, no, mä oon ehkä vähän kyllästynyt tähän karaoke-juttuun. Hei, ai sä oikein sä Berliinin residenssiin?
En tiedä. Kun sun todellakin pitäis. Joo, mut kiire tulee. Hei, mä tiedän. Lähdetään kaikki kesäksi Berliiniin, siellä on tosi halpaa. Ja mä voin ihan hyvin irtisanoutua Kirppis-Centerin duunin. Aiotteko te valmistua? Todellakin me aiotaan. No, mitä sä et tehdä? Varmaan työkkärin. Niin mäkin varmaan. Ursula, meidän täytyisi vähän Anteron kanssa puhua siitä meidän projektista nyt. Mulla on bänditreenit. Katsellaan. Okei, katellaan. Sellaista. Okei. Mut meidän pitäisi laittaa joku promokuva sinne Aura Biennaaliin. Minni Kuuttava. Okei. Olit sä siis sen performanssikurssilla? Joo. Mutta mitä läppää? No, oli se nyt fiksuinta mitä tässä koulussa on ollut. Hait sä sinne Berliinin residenssiin? En. Aiot sä? Ehkä. Eikö siinä ollut Dedis tänään? Ehkä. En mä tiedä. En mä varmaan hae. Mitä me tehdään tämän jutun kanssa? Olisiko jotain tuttua, jota me voitais kuvata? Onks tuttu niinku tavallinen? Eikö sun isällä ole joku rakennusfirma? Ei ota sitä mukaan tähän. Ehkä mä vaan feidaan tän kaiken. Siis kuvataiteilija AMK. Mitä sellaisellakin nimikkeellä tekee? Oikeesti joku biennaali Turussa. Ketä se kiinnostaa? Tää on ihan maagista realismia. Me tehdään näyttelytekstit englanniksi ihan niin kuin joku jossain välittäisi. Olipa kerran perhe, jolle isoäiti tai karaoke-laitteen koti. Jee! Saadaanko me karaoke-laitteen? Kyllä te saa. Niin koko perhe lauloi onnellisena karaokea joka ilta. Aamen, aamen. No. Mut ei Turussa. Ei täällä oo mitään taideskeneä. Tää on ihan nuorisotalomeininki. Osaat sä laulaa? Miten niin? Mä bänditreeneihin. Etsitään uutta lauleja. Eilenkin kadulla joku tyyppi tuli mulle jotain, että hei, että sulla on niin makea tyyli, että sä mä otan kuvan, että mulla on tällainen Turku katumuoti-vlogi, että dokumentoin turkulaistyyliä. Ei mulle mitään tollasta tapahdu. Siis, sori, että mä oon tällainen feikki paska ja sä oot aito, koska sä oot jostain Mikkelistä. Lappeenrannasta. Ihan sama. Hei, olisiko tuo meidän tavis? No joo. Tuleeko se sun kaveris kanssa? Joo, kyllä se olisi ihan pian on täällä. No, kerro vaikka, mikä se sun työnkuva on täällä museossa? No alun perinhän mä tulin tänne ihan tekemään omaa tutkimustyötä, mutta nyt on sitten ajautunut näihin muihin hommiin. Ja tällä hetkellä on kaoshuonetta selvittämässä. Niihin pahvilaatikkoihinhan ei ole kukaan koskenut sitten 80-luvun. Et siellä on kaikki aikakaudet ja tyylit ihan suloisesti sekasovussa. Ai, ja se kuulostaa vähän niinku Tumblrilta. Mikä se semmonen Tumblr on? Tumblr? Sä en tiedä. Mä näytän sulle siis, jos vaan sais tähän nyt kiinni, tän tykiin jotenkin. No mä katson Anttia. Moi! Moi. Mitä sä täällä teet? Mä oon rakentamassa näyttelyä tohon. Okei. Sulla on jotain ongelmia ton tykin kanssa vai? No, joo, tai siis olisi vaan kiva, jos sen sais tähän
Tää läppäri. No. Mutta puuttuu toi adapteri tosta. Mä oon kyllä ihan sinut tekniikan kanssa, että mä oon Tunkarissa joka yö ja ei tässä mitään. Niin, mitä te olette tekemässä? Inari haluaa ottaa musta kuvan. Joo, kouluduuni Aurabiennaaliin. Tuo avajaisiin tänään. Voisin kyllä tullakin. Paitsi mulla on kyllä omat avajat kanssa täällä tänään, mutta voitais ehkä nähdä jossain pidessä sitäkin. Missä sulla on avajaiset? Siis täällä museolla. Joo, mutta olisi varmaan paras ottaa se kuva ensin. Joo, meillä on töitä. Kiitos. Siis tunteeko joku noita? Siis mä kuulin, että toi yksi noista
olin seurannut sitä Anttia himaan teidän lopputyönäyttelyn jälkeen. Ja se ei varmaan tiennyt, että se Antti seurustelee sen Maaretin kanssa. Se Antti nyt on niin kiltti, että se nyt on uskaltanut sanoa, että niinku hän menee. Ja sitten, no, tietysti se Maari tulee kotiin. Just. Mä kuulin, että sä pääsit sinne Berliinin residenssiin. Joo. Onneksi olkoon. Kiitos. Mä en tiennyt, että se kiinnosti sua. Kyllä se periaatteessa kiinnosti. Oho. Joo. Kiitos, että muistutit siitä deadlineista. Ai sen takia sä feidasit se meidän projektiin. Siis sä teit sitä hakemusta. Joo, mulla jäi vähän luppa-aikaa bänditreenistä. Ne meni ihan riitelyksi. Me ollaan varmaan hajoamassa. Joo, mutta mä odotin sua siellä museolla varmaan puoli tuntia. Mutta sehän meni ihan hyvin ilman mua. Se oli sairaan noloa. No, mutta ainakin sä valmistut tänä keväänä. Ihan sama, siis et sä voi antaa olettaa, että meillä on jotain juttua ja sitten feidata sitä, kun sua huvittaa. Mikä juttu meillä on? Miksi sä kiusaat mua? Musta sä oot aika kylmä ihminen. Ai mä oon susta kylmä ihminen. Sun pitäis näyttää itsesi. Non c'è più fare come se non fosse amore, se per errore chiudo gli occhi e penso a te. Se per innamorarmi ancora tornerai, maledetta primavera che torna a sé.
sitä Laurie Andersonin Baby Doll-biisiä? En. Se on musta ehkä maailman paras rakkauslaulu. Se kertoo naisesta, joka on rakastunut omiin aivoihinsa. Mutta aika jännä, kun se laulaa siinä niin kuin omista aivoistaan, että hii. Niin, että aika jännä veto naistaiteilijalta laulaa omista aivoista miespuolisina. Se oli liian täydellinen. Meille tuli halu kilpailla sen kanssa. Pitäisikö mennä nukkumaan? Tää on kiva tää mekko. Joo. Tai niinku tää materiaali. Tää on kiva. Joo, tää on tosi kiva materiaali. Kiva tää sisustus. I am grateful for my abilities to manifest money. I allow money to flow into my life. I am the creator of my life experience and I choose to create an experience of abundance.